Täällä on The Rasmuksesta Lauri ja Aki mestoilla. Huomenna uuden biisin maailman ensi-ilta. Mitä on oikein luvassa? I'm a Mess-niminen kappale. Eli nimi on nyt jo puristettu. Minkä tyylistä musaa se on? En mä tiedä, mua jännittää kun pikkupoikana ennen joulua. Se on ihan siisti fiilis. Biisi on semmonen aika spontaanisti syntynyt pop-rock-kappale Nosturin pahanhajuisessa treenikämpässä ja en mä tiedä tai kannattaako siitä enempää kertoa. Huomenna sitten esitetään. No mut hyräilkää edes vähän, onko se niinku... Yksi hyvä läppä tuli Paulin Mutsi, eli kitaristi Paulin Mutsi, kysyi, että I'm a mess, onko se niinku, että mä oon messissä? I'm a messissä. Okei, no mitäs te ootte viime vuosina, silloin kun ootte viimeksi Rasmus-matskua tehnyt, niin se on ollut vähän tästä melankolista, että palataanko nyt sinne Who you gonna call? Ghostbusters! Vai millaista meininkiä siellä on luvassa? No ehkä ihan niin taakse kauas, mutta ehkä sinne Into-albumin, eli 2000-luvun vaihteeseen. Okei, eli hyvää meininkiä on luvassa. No ootte sitten ehtinyt reenaan tätä biisiä paljon, että jännittääkö? No eilen vedettiin ekan kerran ja tänään pari kertaa ja täällä ollaan Alasuojan huuruissa oltu pari päivää. Siitä se lähtee. Teillä on ison maailman meininki, että eilen vedettiin ja tehtiin biisiä ja tullaan katsoa, testataan tässä jäähallilla, että mikä on meininki, mutta ootte sitten kerennyt kattelemaan näitä meidän kilpailijoita yhtään? Joo, kyllä me ollaan katseltu näitä jo pidemmän aikaa ja tässä on aika timmi posse jäljellä. Tossahan ne kaikki näyttää istuvan. No, onko teillä jotain suosikkeja tuolla? Onko Akilla jotain suosikkia? Pelkäsin, että sä kysyt tätä. Jengi on suoraan nenä edessä. Tuossa on pari aika kovaa kyllä. Niinku, yksi vanha kettu ja yksi gimma, jolla on aika miellyttävä ääni. Ja Stigin biisissä on aika loistava tunnelma. Kyllä mä veikkaan, että toi Stigin niinku, tunnelma vie Bointsit himoon. Okei, se lämmittää sua. Katsotaan miten tässä käy. No millaisia vinkkejä te voisitte antaa, jos täällä on kilpailijoita, jotka ehkä ensimmäistä kertaa tällaisella isolla lavalla, isossa jäähallissa, joka nyt vielä on tyhjä, mutta huomenna ehkä täynnä jengiä, niin miten tuo lavalla pitäisi olla? Tässä on aika vaikea esiintyä, koska luultavasti on aika monta silmäparia tuijottamassa. Ei pysty ottaa sillä helposti kontaktia, mutta pitää ehkä vaan nauttia siitä, että pääsee vetää jäähalliin stagelle ja sitä kautta löytyy se oikea fiilis. Eli nautinnon kautta. Teillä on huomenna, kiitos Rasmus, uusi biisi luvassa ja kappale on sellainen, jota edes jätkien äidit ei vielä ole kuullut, eli katsojat on todella hyvässä asemassa.